Daily Fixed, vuoden 66, eks motto, käsi merät. Sinästi seksi tätä kättänä, se pysyä työssä siinä. Anna nyt sinne, tässä pysyä jäisi. Ui, äkkiä jäti sieksi. Osko se posti tietysti jäjäs? En oo hapevena paistaa, mä nostoko jos? Kas mun fälisi etsi? Ui, elis ja takia. Iso ytisä liis, siis seksi kätä. Daily Fixed, seksi eksätti siis, käsi merät.